Hei, jos haluat mennä katsomaan heti sitä kohtaa, kun ruvetaan puuhastelemaan täällä tallissa näiden driftingivehkeiden kanssa, niin siirry videossa tuohon kohtaan. Mutta muutoin me mennään nyt, kuulkaa, katsomaan tuota meidän hinauskonetta. Erittäin kesäiset tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Ja kuulkaa, katsokaa, mikä täällä on, kuulkaa, meidän väyryshomma. Eli tässä väyrysessähän oli sitä, että mä epäilin, että suuttimissa olisi häikkää tai jotakin. Ja eli startti on tosi pitkä. Tankista kuuluu valtavasti kohinaa. Ei oikein meinaa pysyä kunnolla käynnissä. Tämä teki pari kertaa työmatkalla niin, että se sippas koko moottori. Ja nyt kun on kokeillut kaasutella, niin aina kun kaasua painaa, niin se sammahtaa tuo moottori. Eli sammahtaa ihan totaalisesti kerrokselle. Eli viittaisi nyt kovasti, että siellä on suuttimet tai korkeapainepumppu, jotakin arvokasta hajalla. Mutta hei, me tutkitaan, pyydetään Jani Seittu katsomaan vikakoodit ja katsotaan, että miltä vaikuttaa. Mutta Jani, se ei tule erittäin isot kiitokset. Menkää hän katsomaan hänen TikTok-videoitaan. Linkki alla! Ei lähde ollenkaan. Ui, nyt mä käytin taas virtaa pois päältä. Kerkeskö se? Kerkeskö se menemään pimiin? En mä usko. Kyllä se muuten... Ei, mutta meillä ei ole tuota pumppua päällä. Ei kuulihan meillä. Ei ku... Ei oo. Nyt. Oi vitsi. Eihän tämä liiku mihinkään tuo. Nyt näkyy heti, kun se nousi sieltä. Joo. Se ei vissi ole niin vähän aikaa, mulla on virta pois päältä, että se ei kerinyt tuota. Joo, se tuota... menee kauan aikaa. Oho, mitä se nuo? Näikkö? Joo, kävi aika yläpäin. Ei se tuota niin... Olisiko siinä nyt joku homma, että se ei lue sitä... Tuo on kyllä väärä arvo tuo. Kato! Ei, pysy käynnissä. Sammuu, kun painaa kaasua. Joo, nyt kun painaa kaasua, niin näyttää edelleen 6067 baaria. Kaasu on painettuna, niin näkyy 6067... Hetkinen! Sitten kun mä painelen kaasua, niin... Eli voimme todeta, että tästäkin vehkeestä on vähän sähköt sekas. Eli tuossahan nyt nähtiin, että tuo viittaisi tuohon paineen tunnistimeen tuo vika. Eli mä kokeilen vaihtaa sinne tällaisen paineen tunnistimen. Mä oon nyt kuulkaa kahta, kahta erilaista paineensäädintä testannut tuonne. Ja nyt mä rupesin oikein pärvättämään, että kun tuolta kuuluu semmonen erikoinen ääni tuolta konetilasta, niin tiedättekö mitä? Polttoaineputki lähtee tästä näin ja osuu tuohon reunaan, jossa on terävä reuna. Ja kattokaapa tätä polttoaineputkea. Se on läpiasti puhki. Tää on ihan läpiasti puhki, eli se ei petää ilmaa tosta. Aika todennäköinen vika on meillä tässä. Eli vaihdetaan tuo putki ja mä luulen, että meidän ongelmat katoaa siihen. Nyt se käy! Eli tää ei reagoinut edes kaasuun ollenkaan. Eli nyt siellä on uusi putki. Ja... kärsii painella kaasua. En
Eli tämähän käyttäytyy niin, että kun polkaisi kaasua, niin tuo moottori sammui. Startti on edelleen jonkun verran, oli ainakin ensimmäinen startti oli edelleen jonkun verran pitkähkö. Eli siellä saattaa olla kumminkin vielä niin kuin jossakin jotakin häikkää. Kokeillaan nyt lämpösen. Ei, nyt se lähti tosi paljon paremmin käyntiin. Mutta tässä on semmoinen juttu, että mun mielestäni tuo akku ei ole parhaassa mahdollisessa kunnossa. Mä vähän epäilen, että meillä alkaa olla akku vähän heikko, koska tää teki semmoista häiriötä, että tää hälytti tuohon radion ruudulle, hälytti, että akun signaali olisi vähäinen. Elikkä luultavasti tässä on nyt, mutta erittäin isot kiitokset Jani Seitulle. Muistakaahan käydä katsomassa hänen TikTok-videoitansa. Nyt se toimii. Mutta tosiaan, startti oli nyt ainakin ensimmäisellä kerralla vielä pitkähkö. Mutta mä epäilen, että mun pitää ainakin akku tähän vaihtaa ja laittaa nuo, kunhan budjetti sen sallii. Mutta minä kiitän, aivan jäätävät meiningit. Seis! Nyt tää on pieni tauko, tähän video jatkuu, toiminta jatkuu. Hei, meikäläisellä on täällä yksi mikra, jolla tyttäreni ajelee pellolla, mutta jos niin tarvitaan yksi, me tarvittaisiin yksi ajoneuvo, jossa sattuisi, ei ole pakko olla edes leimaakaan, jos olisi vaan ajokuntoinen, ei ole mitään väliä, onko se automaatti, manuaali, ei oikeastaan ole mitään väliä, minkä merkkinenkään, kunhan se on vaan lähestulkoon ilmainen, lähestulkoon, no halapa, todella halapa, ei verovelkaista ja mielellään sellainen, että se on kokonainen auto, jes, ei ole väliä merkillä, jep, jatketaan hommia, no niin mennään. No niin, nyt on homma siinä pisteessä, että ruvetaan vähän puuhastelemaan. Eli radalle olisi kiva taas mahdollisimman pian päästä. Ja tässä ajoneuvossa on laittoa, joten mä rupean laittamaan tätä ajoneuvoa kans, mutta meidän täytyy tehdä tuolle tämänhetkiselle meidän päädrifterille pitää tehdä vähän huoltotoimenpiteitä, että päästäisiin radalle ajamaan kohtuullisen lyhyessä ajassa, koska tällä ei voi mennä vielä ajamaan radalle. Ja mä näytän, miksi eli, ei. Tässä nyt on sellaisia hommia, jotka pitäisi saada tehtyä ennen kuin tätä kannattaa lähteä missään tapauksessa radalle ajamaan. Ja me nähdään heti epäkohtia täällä konetilassa, nimittäin esimerkiksi tämä polttoainepumppu, jonka edellinen omistaja on laittanut tänne kivasti. Se on nimittäin lynkyssä tuolta ja sitä paitsi tämä heiluu täällä, tämä suoratinkotelo täällä heiluu. Mitä luulette, että kun menee radalle ajelemaan, nehän hölskyy siellä ja heiluu ja aiheuttaa käyntihäiriöitä ja johdot on paljaana täällä. Tämä ei voi olla näin. Näille pitäisi värkätä kunnolliset telineet vähintäänkin tälle pumpulle. Ja mä en tuo pumppuhomma, no sehän nyt menisi varmaan tässä näin konetilan puolella täällä. Sehän olisi lähemmänä tankkia parempi, mutta sille voisi tehdä jonkinnäköisen telineen tähän esimerkiksi päälle. Jos teillä tulee hyviä ehdotuksia mieleen siitä, niin saa laittaa. Sitten seuraava homma on toinen, nimittäin se, että jäädyttimen, niin kuin huomaatte, katsokaapa tätä jäädytin linjaa, eli nämä vetää näitä putkia lynkylle, eli lämpenemisongelmia, ne vaan lisääntyy nämä lämpenemisongelmat tästä. Tämä jäähdytin on aivan totaalisen väärässä kohtaa, nimittäin tämän kuuluisi olla kauempana täällä, niin nuo lynkyt tuolta kohdelleensa. Ja nyt kun se on tässä asennossa, niin tämän jäähdyttimen alapuoli on periaatteessa tyhjän päälle. Se on todella huulilla tuolta. Eli kun tähän tulee pienikin täräys, niin se tippuu tuo jäähdytin. No, tämä pikkuinen välijäähdytin, niin tämähän nyt olisi ihan ok sillä lailla, että tämähän nyt ei ihan kauhean tehokas ole jäähdyttämään, mutta se nyt varmaan voisi mennä alkaa päälle tuolla radalla. Mutta tälle jäähdyttimelle pitää tehdä jotain ja nuolle pitää tehdä jotain. Ja näiden lisäksi pitäisi vielä tehdä tuolle flektille katkasin, nimittäin sellainen, että sen saadaan tuolta päälle niin, että se pyörii koko ajan tai on täysin pois päältä. Eli ne olisi ne asiat, jotka tälle pitäisi
tehdä. Ja laittakaa sinne kommenttikenttään, jos tulee jotakin ehdotuksia mieleen tästäkin hommasta. Tuo saattaa olla, että tuolle joutuisi tekemään jotakin muutoksia tuolle jäähdytinsysteemille sitten. Noita putkia, nuo putket on tuolla niin ahtaasti, että se osuu kallistuksen vakaajaan, ellei me kallistuksen vakaajaa poistettaisi. Nimittäin, kattokaapas tätä. Kallistuksen vakaaja on, näettekö, täällä on nyt niin, että eturengas esimerkiksi tulee tosi lähelle tuota putkea. Eihän siinä nyt sinänsä mitään, mutta kallistuksen vakaajan kiinnitys osuu tuohon putkeen. Eli me voitaisiin vetää tätä vähän tänne päin, jos me otettaisiin kallistuksen vakaaja myös tästä vehkeestä pois. Eli poistettaisiin myös tästä kallistuksen vakaaja, kuten tuosta meidän toisesta drifteristä on poistettu. Mä en tiedä, olisiko sitten mitään sen suurempaa haittaa. Päinvastoin voisi olla positiivista hyötyä, mutta tarkoittaa sitä käytännössä katsottuna, että meillä ei tulisi testattua ollenkaan ilman tätä kallistuksen vakaajaa. Sitten, täällä on muuten käytetty oikein kunnollisia nuota, luulisin. Niin, tämä osa, mikä täällä on, niin tämä on aivan piraattiosa täällä. Eli tämä on tehty tänne näin, no niinhän on meikäläisenkin. Todella lähellä on tuota jäähdytintä tuo rauta tuossa, ajajai. Tää on vähän, no se nyt on ihan niin kuin, että se on kumminkin tukevasti siellä, ettei siinä nyt mitään sillä lailla. Mutta se kaipaisi vähän tuota jäähdytintä vähän ulommaksi. Mutta mä nyt tässä mietin, että tehdäänkö me sille, sehän nyt jäähdytin tietysti mahtuisi tuolla olemaan. Mietin, että tälle putkelle me saatais varmaan tehtyä muutos niin, että tämä putki ei olisi näin lynkyllä ja vaikka jäähdytinkin olisi tässä asennossa. Mutta toisaalta se, että me voitaisiin saada outslöin pääni, voitaisiin saada tuota jäähdytintä vaan hivutettua yläreunasta tänne sisäänpäin tilapäisratkaisuna niin, että otettaisiin nämä pultit täältä irti. Nämä pultit tuolta, tuossa onkin pultti irti. Ja otettaisiin tämä lukkomekanismi. Systeemi tästä pois, mutta silloin jos me otetaan se pois, niin silloin lähtee tältä tuki tältä. Tämä on kuulkaa mielenkiintoinen, huomaatteko on, siivottu on. Eli erinäisiä puuhia tälle nyt on, joita tälle pitäisi tehdä, että tälläkin päästäisiin radalla käymään ja testailemassa. Eli ei ole ihan heittämällä tuota täytyy vähän sen suunnitella tuota jäähdytyshommaa, koska mä tiedän, että tuossa voi olla aika lailla suurehkot ongelmat sitten tulossa. Mutta hei, että me päästäis radalle, niin tehdään pikkusen juttuja tuolle meidän päädrifterille. Mulla on näitä sokkia, vain nämä 4 kappaletta enää tallella, niin mä lainailin niitäkin tänne. Eli mun pitää lainata nämä nyt takaisin tuonne drifteriin ja siirtää se tänne talliin. Ajopeli on siinä, otetaan kuulkaa keulaa ylös ja renkaat irti tuolta edestä. Ajopeli on nyt tältä reunalta ylhäällä ja nappasin renkaan irti ja huomasin, että ei nämä kuulkaa ihan täysin ilman vaurioita ole selvinnyt nämä uudet renkaat. Eli nämä on ollut nyt vasta tänä kesänä alla, eli nämä on Linglong-merkkiset renkaat ja mä luulen, että meikäläisen pyörän kulumista tai jostakin johtuu todennäköisesti se, että kyllä nämä ottaa hittiä itteensä. Että kyllä siinä eturenkaatkin on lujilla. Mä en tiedä itse asiassa, onko nämä urat niin kuin ollut täällä vai onko ne tullut. Mutta sitten taas se, että kun ne on tälläkin puolella samanlainen ura täällä. Että mä luulen, että se on varmaan ollut tuo rengas, mutta jotenkin se vähän niin kuin sulahtaa tuo kumi. Jotenkin se vähän sulahtaa tuo kumi täällä. Täällä on muuten, ja varmaan nämä palat on niinku, näitä varmaan tulee tuolta radalta, kun siinä radan pinnassakin on sitä kumia. Mutta laitetaan vähän pönkää tuonne alle. Ja tässä vehkeessä oli semmoinen homma, että tästä katosi aivan totaalisesti jarrut tuolla radalla. Tai ei, väärin, ei kadonnut, vaan ihan kauheita meteliä pitää, kun polkaisee jarrua. Ja tässä ottaa vaan etujarrut, eli tuolla on todennäköisesti etujarru. Palat vähintään kulunut ihan sököksi.
Otetaan jarrupala pois, eli meidän pitää ottaa tuosta auki ja tuosta auki. Siinä on kuulkaa tällä hetkellä jarrulevy irti. Jarrusatula on täällä paikallansa sillä lailla, että mä irrotin jarrusatulan, mä näytin väärin, mä näytin näitä, ei kun nehän on liuun, vaan nuo tuolta irti, olivat muuten törkeä lujassa. Mä voitelin vähän ja laitoin ne takaisin tuohon, niin mä sain liikuteltua tätä liukua ja pääsin painamaan tuon jarrusylinterin tuonne sisään. Mä käytin vain tällaista isoa avainta siinä. Ja nyt se pysyy siellä hyvin tuossa odottelemassa. Pääsin samalla kokeilemaan laakerin kunnon. Vaikuttaa ihan hyvältä. Ja sen mä huomasin, että törkeen huonossa kunnossa on jarrusatula. Jarrulevy, nimittäin tällä puolella on hillittömän ohut tämä verrattuna tälle puolelle. Eli tässä on vikaa. Mä luulin, että me selvittäisiin pelkästään jarrupalojen vaihdolla, mutta ei ole mitään järkeä kyllä mun mielestä vaihtaa jarrupaloja pelkästään, kun jarrusatulakin on tässä kunnossa. Ja mä yllätyin siitä, että jarrupaloissahan on näin hyvin pintaa. Tuolta reunalta se on päässyt ottamaan oletettavastikin sen takia, koska se alkaa olla tuo jarrulevy. Kumpikohan puoli? Se on varmaan tämä puoli ollut. Ja jarrulevyssä alkaa olemaan näin jo rajusti ruostetta. Mutta tämä ei ole se pahin, vaan mä nimittäin nappasin tältä puolelta jo kans pois tai ylös. Ja kattokaapa tätä. Tämä on todella paha. Tämä on nimittäin todella paha. Tämä on pakko vaihtaa tämä jarrulevy. Ja kattokaa, tuolta se ääni tulee. Tämä ottaa metallia vaste. Ja nämä nyt tuskin mitään muuta tekeekään muuta kuin hälyttelyä. Siellähän näkyy hälyttely. Eli täältä on tullut sylinteri jo tosi pitkälle täällä. Se ei ole hyvä juttu. Se voi olla hapettunut vähän. Se ei välttämättä mene enää kunnolla tuo sylinteri paikallansa. Mutta tämä on se äänenlähde, joka antaa. Eli me tarvittaisiin uudet jarrupalat, uudet jarrulevyt. Mulla oli tuolla jarrulevyjä, jarrupaloja oli tuolla olemassa, mutta ne on täysin vääränlaisia. Mä luulin, että ne on tällaiseen autoon, ja ne ei ollutkaan, ne oli aivan erilaisia. Eli meillä menee ostoslistalle jarrupalat, ja meillä menee varmaan ostoslistalle nyt sitten myös nuo jarrulevyt, koska ne näyttää aika heikolta. Nuohan nyt periaatteessa saattaisi vielä ok kohtuullisesti jotenkin toimia tuolla, mutta siinä saattaa käydä niin, että tuo jarrulevy voi hajota todella pahasti. Ja tuo jarrutusteho olisi kyllä parempi, kun ne olisi ihan uudet nuo jarrulevyt. Mutta valitettavasti mulle ei ihan tällä hetkellä ole vielä mahdollisuutta käydä nuota jarrulevyjä ja jarrupaloja uusia hankkimassa. Mutta tuet kanavan toimintaa tilaamalla kanavan ja pistämällä peukkua. Se on kaikista edullisin tapa tukea meikäläisen touhuja, että saataisiin juttuja eteenpäin. Ja muista jakaa videoita, jos tykkäät näistä videoista. Meillä toki on jonkinnäköisiä jarruosia myöskin tuolla varaosavehkeissä. Saattaa olla, että meidän täytyy ne tutkia vielä. Ai vitsi viekö, tultiin kuulkaa tänne raikkaaseen ilmaan. Hei, muuten tuolla Mersulla, mistä toi meikäläisen e-mällillä, niin sillä olen kuulkaa kulkenut töissä. Ja se on aika suurimmaksi osaksi, siinä ei ole mitään häiriöitä, mutta jäänyt tästä, kun oli kosteutta tullut sinne eteen, niin se jossakin vaiheessa aina vähän sen välillä pikkusen saattaa räpsäyttää, mutta flekti toimii, eli lämmitys pelaa, ei muuten mitään, eli siinä mielessä on kyllä pelannut. Mutta nyt hei, mennään tänne meikäläisen varastotiloihin ja mä haluan, katsotaan noita jarruosia. Ollaan täällä varastotiloissa. Joo, muuten tossa on niitä jarruosia. Tässä vehkeessä, eli Väyrynen 220, ei kun 200 CDI, eli se on periaatteessa samaa moottori kuin 220. Eli varaosiksi olen tästä saa kysellä minun Facebookin kautta, kaikista tehokkaiten saa, mutta googletat mun puhelinnumeron, niin pystyy saamaan sieltä yhteystietoja. Ihan kaikkea on myynnissä. 3.07 välityksellä on tuo takaperämurikka sieltä, siinä on myös eheät vetarit ja semmoista. Se on perä, on erittäin hiljainen. Hei, täällä nimittäin olisi meille tuohon drifteriin paljon parempi kuntoisemmat jarrut. Ja näyttäisi siltä, että jarru
paloissakin mun mielestä on pintaa. Toki olisi hyvä, jos löytyisi ihan uudet. Toinen puoli ei ole näin helposti saatavilla. Se on tuolla juntturassa, tuolla on muuten jotain moponosiakin. Tää on tosi lähellä tuota seinämää tämä ajoneuvo. Mä en tiedä, kuinka helposti me saatais noita paloja tuolta, mutta tää olisi se hyvä homma, että täältä kannattaisi uusio käyttää. Sitten mulla olisi kaksi kappaletta tuommoisia kivan näköisiä vanteita jollekin kanssa, jos joku tarttisi semmoisia edullisesti. Mutta toki niillä on kyllä varmasti itselläkin käyttöä tuossa. Ransitin vanne tuolla. Ja muuten täällä on muuten kuulkaa heinää kasvanut aika kohtuullisesti täällä. Siellä on leulantti. Leulantti on muuten uskomattoman pitkässä nokkosessa. Tää on todella pitkää. Täällä on muuten todella pitkää nokkosta. Toi kun silmään rapsauttaa, niin huhhuh. Ei oo kauhean kiva juttu. Leulantti. Yritetään kävellä tänne. Täällä on kuulkaa aika lailla heinää tehokkaasti. Se on erittäin puskittunut. Meidän täytyisi yrittää saada tuotakin käyntiin jossakin vaiheessa. Nimittäin siinä on akku vähän purkaantunut. Mä epäilen, että se voi olla, että se on vähän sököntynyt. Mutta hei, näihin tunnelmiin mä suunnittelen tuota jarruhommaa tuosta eteenpäin. Ja pysykäähän kanavalla. Hommat jatkuu. Eikö sitä vaan? Nyt minä poistun. Hei hei, hyvää viikon jatkoa.